Olen Kirsi Salman, työskentelen K-instituutissa koulutuspalvelupäällikkönä. Järjestämme Hotel Haakassa K-ryhmän koulutuksia, jotka ovat pituudeltaan 1-4 päivän mittaisia. Tutustuin Hotelli Haakan palveluihin kartoittaessani pääkaupunkiseudulta sopivia kokoustiloja pari vuotta sitten. Hotelli Haakan hyvä sijainti sekä kokoustilojen toimivuus koulutustilaisuuksissa vaikutti valintaan. Yhteistyö yhteyshenkilön kanssa on sujuvaa, muutoksiin pystytään reagoimaan nopeastikin ja palaute opiskelijoilta on ollut positiivista, varsinkin ruokailujen arvosanat ovat korkeita. Suosittelen Best Western Hotel Haakan palveluita ammattitaitoisen henkilökunnan, hyvän sijainnin, herkullisen ruoan sekä toimivien kokoustilojen vuoksi.